Moi, pitkästä aikaa. Mä nappasin paikallisesta korttiliikkeestä ei japanilaisia, vaan korealaisia kortteja. Otatko sen takia, koska A, siellä ei ollut japanilaisia, B, siellä ei ollut EV Heroesia tietenkään, tai Evolving Skiesia englanniksi, saatika sitten tätä Blue Sky Stream tai jotain. No, se, mitä me riahdetaan täältä, on tämä Reikasa-kortti, ja täältä me jahdetaan totta kai EV-lutioneita näistä näin. Hintahan näillä ei ollut paljon, 2,50 per pakka, mutta hintaa selittää pikkusen myös se, että A, nämä on koreaksi, ja B, täällä tulee vain 5 korttia per paketti. Aloitetaan EV Heroesilla, jätetään nyt loppuun. Aloitetaan näillä. Meillä on 6 kappaletta näitä, ja ihanaan pakettia heti alkuun, koska katsokaa, täällä on pieni väkänen täällä pohjassa, joka tarkoittaa sitä, että täällä on pieni väkänen täällä ylhäällä, joka tarkoittaa sitä, että me saadaan tästä vaan avata helposti tämä paketti. Mä en ole tätä settiä ollenkaan avannut. Nämä kortit on mulle sinänsä ylläreitä. Mä koitan päästä tästä. Tää muovi on pikkusen erilaista verrattuna englanninkielisiin kortteihin. No, tämä tästä päästään läpi. Mä oon yhden japaninkielisen pakan avannut aikanaan. En ikinä vielä korealaisia kortteja. Mutta laadun pitäisi olla melkeinpä yhtä hyvää kuin japanilaisissa korteissa. Korealaisissa korteissa on tämä sama tausta kuin englanninkielisessä kortissa. Japanilaisissa on se oma taustansa. Me aloitetaan Sandslashilla. Mun hangul on pikkasen ruosteessa, joten ei yritetä. Tuolla on vokaali. Tuossa on G tai K alussa, joten se on K jotain. Sandslash. Sitten on tämä punainen apina. Meillä on tää tyyppi. Meillä on jäätelö. Ja 5. korttina meillä on myöskin tää tyyppi, jonka nimeä muista. Ja täällä on vielä tämä vanha Dragon-tyyppi. No, vanha ja vanha, mutta Dragon-tyyppi kuitenkin. Noniin, nyt me päästään tuota läpi. Yes, hyvä. Loistavaa. Ja kukaan meitä kurkkaa Chanssiä sieltä. Korealaisissa korteissa täällä on pikkusen eri pull rateit kuin näissä. Siellä oli jotain full artteja, mä onneksi mä en nähnyt sitä. Korealaisissa korteissa on pikkasen eri pull rateit kuin näissä japanilaisissa korteissa. Niistä taitaa olla hyvin samanlainen pull rate kuin englanninkielisissä korteissa. Taas meillä on jättimäinen Chanssi. Vähän jännittää tuo viimeinen kortti. Meillä on vihreä apina. Meillä on tää tyyppi. Meillä on Fluffy sähköisenä. Ja meillä on viimeisenä korttina Full Art VMAX Treant. Mikä tämä nyt oli? Niin. Suhteellisen hyvin vahingoittamatta näitä kortteja ihan hirveästi. Come on. Jos jotain, niin tämä on paketoitu paljon paremmin kuin nuo englanninkieliset kortit. Heitetään sivuun. Meillä on seuraava muoto Pansakesta. Simsake. Viekö sinne päin? Meillä on Dharma jotain. Meillä on Pagon. Meillä on Energia, Luminous Energy ehkä. Ja meillä on Kala. Ja tuolla näkyy Jeon Jekko. Pieni timeskip siihen, että saadaan tämän auki. Näin. Meillä on taas jäätä. Meillä on Stantler. Meillä on taas Sandslash. Meillä on taas Fluffy. Ja meillä on holo. Mutta ei rareholo. Tosi tönköksi tämä. Täältä, no niin. Kato, ei siihen tarvittu kuin 4 tai 5 pakkaa, että oppii uuden tempun. Hyvä. Meillä on tämä. Nyt meillä on Mareeppi. Meillä on tämä Tulilisko. Meillä on Switch. Ja meillä on Clay Doll. Jep. Sitten
viimeinen näitä. Ajattelinkin, että tuolla on pakko olla helpompi tapa kuin tuo, mitä mä sovelsin. Meillä on toinen muoto tästä. Meillä on Vulpix. Meillä on jälleen tämä Apino. Meillä on Blissey. Ja meillä on viimeisenä korttina tämä. Ja sitten me metsästetään niitä EV-lutioneita näistä viimeisistä 2 pakasta. Tämä mä avaan nyt tästä kulmasta ihan tietoisesti, mutta seuraavaa mä koitan avata niin, että mä saan ton artin pidettyä tosta päältä ehjänä kokonaisuudessaan. Avataan ensimmäinen täältä päältä. Ja niin kuin edellisissä, tuolla oli 5 korttia sisällä. Mikä tämä? Täällä on joku tämmönen extra kortti sisällä. Nyt on jännittävää. Ilmeisesti appia mainostaa. Siinä on QR-koodi jollekin. Ja meillä on tämä. Siinä on kysymys. Joku voi vastata. Meillä on Slugma. Meillä on tää tyyppi. Meillä on myös tää tyyppi. Tää on nätti kortti. Meillä on tämä hedelmä tai kasvi. Ja meillä on viimeisenä korttina jotain jännittävää, jotain hienoa. Se oli Glaceon VMAX. Ei kuitenkaan Secret Rare, mutta Glaceon kuitenkin. Siistiä. En odottanut, että saisin mitään evoluutiona täältä näin. Pääsin täältä läpi tähän pakkaan. Koitan olla vahingoittamatta kortteja. Päästäänkö? Noin, me päästään täältä. Jes, hyvä. Viimeiset kortit. Ehkä tuo oli joku merkki siitä, että täällä oli jotain siinä edellisessä pakassa VMAXia sisällä, kun siinä oli se täytekortti. No, kurkataan tänne. Meillä on tämä. Meillä on Smeagol. Meillä on Dynamo, joka oikean veden päällä tommonen, tai niinku valokuvamainen vesi. Meillä on joku pallo, jota nyt en heti hoksaa, mikä se on. Meillä on Holo Entei. Ja viimeisenä korttina. ja siinä se, meillä oli vaan Holo Entei. Täälläkin oli tämä kyssäri täällä näin. Saatiin 8 pakasta. Me saatiin VMAX Puu ja me saatiin VMAX Glaceon. Ja Holo Entei ja Holo tää tyyppi. Joo, suosikaa paikallista korttiliikettäni. Tai ainakin lähintä korttiliikettäni, jos niikseen tulee. Meikä ainakin hommaa näitä lisää. Ja mitä? Tykätkää videosta ja etenkin tilatkaa kanava, jos tykkäsit tästä näin. Se antaa mulle se signaali, että näitä videoita halutaan katsoa. Ja mitä? Kiitti. Moi.